Suomalaiseen elämäntyyliin kuuluu tämä, että ihmisillä on loma, kaikilla ihmisillä. No, mä oon siinä onnellisessa asemassa, että mä tiedän sen loman tärkeyden siitä, että mulla on ollut siihen mahdollisuus. Mä olisin ihan eri persoona, jos mulla ei olisi ollut sitä ihanaa tikanheittoa ja saunomista ja uimista ja sitä, kun meidät serkut pantiin riviin ja katsottiin, että jos huulet on siniset, niin siitä pitää tulla järvestä pois ja lämmittelemään. Miksi eläkeläisten tarvitsee päästä lomalle? Niillähän on koko ajan lomaa. Miksi työttömän tarvitsee päästä? Niin tämä on todella tärkeä kysymys. Että me eletään tämmöistä niin kuin eriarvoistumisvaaran suurta aikaa. Ilman tiettyjä, vaikka päivänkin pituisia, vaikka viikonlopunkin pituisia niin kuin mahdollisuuksia katkaista se arjen huoli, niin se pitää ihmiset hengissä suorastaan. Nyt kun hän tietää, että hän pääsee puolen vuoden kuluttua lomalle, niin hänellä on jo nyt hyvä olo. Sillä on tämmöinen ennakoiva vaikutus. Niin tarjotaan siihen se hetki, että nyt me mennään lomalle ja sinne on oikeasti myös järjestetty jotain. Että sun ei tarvi yksin osata siellä lomalla olla, vaan se on tuettua lomatoimintaa.